tässä vielä tämä sankari, jos on 88. 11 vuotta mua vanhempi, pelannut 5000 peliä. Mä annoin siis tossa vähän löysää. Tää eka peli sommostretti, et ekas purkuillaan. Aika hyvä tarkkuus kyllä. Hyvää peliä. No, mut pitäis ollakin 5000 peliä. Mut kuitenkin. Sitten mun mokasta 82 toi. Arviointi. No kuitenkin tässä vahingossa vittu. Vahingossa tasuri tosta, mikä oli mä otan nää kyllä voittona, vaikka tasuri aihe vittu ole. Vittuinen toivottis vähän. Ja sitten vihdoin tosta ihan selvä voitto. Arvio. Hirveä rotta. Niin jos sulla on niinku siellä äijä on Champions 80 luvun legenda, niin jos on 5000 peliä, niin pitäis voittaakin, mut ei. Nää on niin loosereita. Mut kyllä. Kyllä muakin vituttais hävitä tällaiselle profiilille. Ai vittu.